Valtameri on salaperäinen maailma. Ihmiset tietävät enemmän Marsista kuin merenpohjasta. Ja meressä asuvat olennot, jopa ne, jotka osaat kuvitella, ovat aivan muuta kuin luulet. Kuten mahtava jättikraken, merenhimoinen hirviö, laivojen upottaja. Kukaan ei te juttuja edes keksi. Krakenit ovat ylväitä olentoja, jaloja suojelijoita. On vaan Ruby Gilman, normaali teini. Sukupolvien ajan krakenit ovat varjelleet meriä, suojelleet meitä kaikkein vallanhimoisimmalta ja vaarallisimmalta olennolta. Merenneidolta? Niin! Merenneidolta! Oh! Mut ihmiset rakastaa merenneitoja. Rakastan sua! Niin mäkin sua, Nevari. Tietysti rakastavat. Ihmiset ovat tyhmiä. Mä oon Chelsea. Merenneidot ovat itsekkäitä, kopeita, narsisteja. Mä oon upea! Pahimpia kaikista. Mitä tapahtuu? Hei, oot sä kunnossa? Tiedän sun salaisuuden. Oot kraken, joka esittää ihmistä. Mun on ihan pakko mennä. Ja pian kaikki tietää totuuden. Gustius! Oletko valmis kohtaloosi? Haluan vaan elää mun elämää. Sinulla on voimia, joita et voi edes kuvitella. Tämä on hetkesi, Ruby. Isoäiti, niin? Opeta mua käyttämään mun voimia. Suojaväri, supernopeus, panssari. Katsotaan, mihin oikein pystyt. Onks mun lasersilmät? On, niissä piisaa ytyä. Wow. Sä olet pelkkä tyhmä teini. Mä oon perkeet vieköön merenneito! Kop, kop. Oli haaste mikä tahansa. Suuri kraken vastaa aina kutsuun. Nyt tää meni isoksi.